seuraava aihe. Fukushima yhteydessä puhuttiin, että siellä oli uraanin polttoaineessa 6,5% plutoniumia. Tämä on mielenkiintoinen polttoaine, tämä plutonium, ja siinä mielessä sillä käytettiin Japanin 54 reaktoria. Aina puhutaan ydinvoimateollisuuspuheelle, että uraanin hinta ei ole mitään, että se on ihan murto-osa tästä ydinvoimalan kustannuksesta. No TVO mukaan se on joku tuommoinen, TVO on puhelu 30%, mutta tämä virallinen liturgian puhelin, josta muutamasta prosentista sanotaan, että ei se uraani mitään maksa. Mutta tässä on semmoinen yksi mielenkiintoinen yksityiskohta. Aina puhutaan, että mitä uraani maksaa, mutta kukaan ei puhu mitään sitä, että mitä se plutonium maksaa. OL3:n jälkeen tehdyt kaikki reaktorit on tehty täysin plutonium polttoa varten. Ja tässä plutoniumissa on semmoinen mielenkiintoinen yhtälö. Mä kuulin SF-netin keskustelussa silloin aikanaan, miten sanot, että plutonium poltolla toimiva reaktori maksaa paljon enemmän. 2,5 kertaa enemmän kuin uraanireaktori. No, tässä on sellainen mielenkiintoinen yhtälö, että jos lasketaan, että Japani sanoi 2011, että normaali ydinvoimalla on 3 kertaa kalliimpi kuin tuulivoimalla. Tuulivoimalla maksaa 5 senttiä kilowattitunti, niin ydinvoimalla hinta on silloin 15 senttiä kilowattitunti. No nyt, jos me lasketaan, että tämä plutoniumlaitos on 2,5 kertaa kalliimpaa, niin se on 37,5 senttiä kilowattitunti. Sitten saa sellainen yksi mielenkiintoinen yhtälö, mistä myöskin vaietaan kokonaan. 30% normaali reaktori, uraanireaktori, energiasta tulee plutoniumilla. Ja siitä huolimatta sen plutoniumin kustannuksista ei puhuta mitään. No, voidaan karkeasti laskea, että 1000 megawattin reaktori pitää sisällä 100 tonnia polttoainetta. Siitä palaa 1% pois plutoniumilla. 2,5% suurin piirtein, niin kuin uraani 235. Ja se on mielenkiintoista, että plutoniumi mustan pörssin hinta on niinkin huikea kuin 8 miljardia per tonni. Ymmärrätte. Eli nyt, jos me TVOkin pistää huolestuttaisen latauksen, noin kuukauden sisällä siinä muodostuu sitä plutoniumia maksimimäärä. Ja siinä vaiheessa ydinyhtiön täytyy päättää, että myykö he eteenpäin sen muodostuneen plutoniumitonnin 8 miljardilla. Vai tuhotaanko ja poltetaanko se siellä reaktorissa vuoden aikana myydä muutama miljoona edestä sähköä? No. Tässä tulee sitten toinen mielenkiintoinen juttu. Noin. Nyt on 5. tammikuuta, vuosikin on vaihtunut 2015. Nyt on aika mielenkiintoista materiaalia. Mä heitän tuosta heti ensimmäiseksi. Tämä on julkaistu 3. tammikuuta 2015. Tässä on TV-rehvastareet. Olkiluodossa oli jälleen hyvä tuotantovuosi. Mutta eipä se jätä epäselväksi, mikä tuotantovuosi. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Sama lehden Länsi-Suomen Marmavenian toiselta puolelta. Käännetään. Alkoi härskiä. Vainajien säilytystiloista alkaa olla pula Raumalla. Ihmisiä kuoli joulukuussa odottamattoman paljon Rauman seudulla. Vainajat jouduttiin kuljettamaan Porin säilytykseen. Koko artikkeli.
Mistä tilaa vainajille? Siis tää juotti. Tampereen syöpätutkimuslaitos ilmoitti jo vuosi sitten, että joka 10. vuosi syöpätilasto tuplautuu. Ja nyt alkaa mä tulos tämmöstä. Joo, kyllä TV on ja posiva tosiaan osa hommansa. Ja seuraava aihe. Tämä dokumentti, mitä te nyt näette, niin tämä on varmaan yksi vaikeimpia editointia, mitä mä olen tehnyt. Se vaati todella paljon työtä ja se näkyy siinä. Mutta perusidea on se, että mä kävin tuossa vuorenvaihteen jälkeen, niin kävin syöpävuorella 2 kilometrin päässä Olkiluodon päästä katsomaan. Se on niitä parhaimpia kuvauspaikkoja, mitä mä löytänyt. Siinä on korkealle päästään kuvaamaan, vähän niin kuin alaviisto Olkiluodon päin. Siinä ne valot on syytä muistaa. 2 valon väli on 250 metriä ja sitten niiden 3 valon yhteisväli on 0,5 kilometriä. Ja silloin oli erittäin kova myrsky, en tiedä tarkemmin, yli 25 metriä sekunnissa Suomen mittapuun mukaan. Erittäin kova myrsky. Mä olen pitkä aika yrittänyt saada tästä läheltä kuvaa sen Olkiluodon päällä oleva se Tesla-pyloni, se tapahtuma sykloni suppilon päältä. Mä tein tuossa pienen alustustestiin ja totesin, että sen suppilon päällä tapahtuu jotakin ylimääräistä silloin, kun tuulon kova. Ja mulle tuli semmoinen mielen, että siinä tapahtuu semmoinen, että kun se tuuli tulee vahvasti niissä kaikissa kuvissa sieltä oikealta vasemmalle päin, niin siinä on semmoinen systeemi, että se tuuli ikään kuin irrottaa siitä, sanotaan, mä käytän näin kuvaava termiä, kun lihat luiden ympäriltä. Eikä nyt mä päästin ensimmäisen kerran ikään kuin näkemään sinne riisutun syklotroni-ionimassoiden keskellä, että mitä siellä niin fyysisesti tapahtuu. Mä keksin silloin se face-off-säteilyn teeman. Nyt voidaan sanoa, että tämä on niin kuin lihaluitten ympäriltä säteilyä, mitä me kuvataan seuraavassa systeemissä. Tämä on todella pätevä systeemi, äärimmäisen vaikeasti saatavissa. Ensin mä pistän siihen niin kuin koosti siitä semmoinen mahdollisimman ehyen jatkumon, kun se kuva liikui. Sitten me ensimmäisessä osassa me näytän fyysisesti kuvapinnalta suoraan, mitä se niin kuin vaeltaa ne massiiviset plutoniumpilvet aina samaan suuntaan. Miksi tämä on niin merkittävä asia? Se on sen takia merkittävä asia, että mä olen koko ajan kertonut teille, että siinä beta-soihdun syklotronissa etenee fyysisiä, massallisia plutonium-ioneja. Ja on itsestään selvä, että vaikka ne on siinä sähkökentissä ja siinä radio-Teslan oskillaattorin ionikentissä, niin niillä fyysisillä hiukkasilla on vuorovaikutus ohikiittävien ilmahiukkasitten kanssa. Tämä on yksi keskeinen metodi siihen, minkä takia ydinvoimalla sisällä on esimerkiksi näitä puhaltimia valtavalla voimalla, mikä ajaa sitä 17 minuuttia elävää neutronivuotavuus. Nyt mä olen keskittynyt enemmän tähän plutoniummassaan. Molemmilla on molemmalla ajanlaskuun. Ne on fyysisiä hiukkasia, mikä liikkuu tuulen mukana. Ihan mennen tuulen. Mä en ole koskaan aikaisemmin saanut sitä oikein niin kuin livenä kameralla näytetty, että se todella liikkuu sieltä. Tämä on maailma ensi ilta siitä, miten te näette, miten tuuli repelee niitä ionipalleroita mukaansa ja vie mennessä. Ja se pallero, mikä siitä tiihtoo, ei ole todellakaan mikään pikkuinen, kun te huomioitte niihin valoitte mittaisuudessa. Se on vaikka 0,5 kilometrisiä limppuja, kun siinä pyörii.
haluaa nyt mennä katsomaan sitä kuvaa. Ja yrittäkää seurata. Se on aika heikkolaatuinen kuva, mutta se kertoo oleellisen ja nimenomaan, kun te seuraatte, niin se on fyysinen maailman ensi tai demonstraatio siitä, mitä fyysiset hiukkaset valtavat sinne ionikentissä. Tästä lähtee yksi vaikeampi editointi, mitä mä olen tehnyt. Katsotaan, kuinka käy. Sieltä löytyy ensimmäinen ionipallo. Noin. Kuva menee vähän ylös ja sitten tulee alas. Ja katsokko, mihin se palautuu. Noin, siirtyy nyt jo vasemmalle päin. Ensimmäinen siirto. Taas kuva lähtee liikkeelle. Ja takaisin. Ja taas toinen siirto vasemmalle. Kolmas siirto vasemmalle. Nyt te huomaatte, että se alkaa venumaan. Neljäs siirto. Ja siellä se alkaa hajoamaan. Lentää ulos kuviosta. Taas tulee uusi tilalle. Tossa. Hajo, hajo, venu. Ja taas vasemmalle. Taas uusi siirto vasemmalle. Kuva liikkuu. Taas siirto vasemmalle. Menee yläreunasta ulos. Noin. Ja hävis. Näin yksinkertaista. Tästä on nyt kyse. Katsokaa tämä liikerata. Eli se menee niin kuin näin. Tässä uudistas. No niin. Nyt olen tämän kameran kanssa tässä Syöpävuoren päällä ja erittäin kova pohjoistuuli tuolta oikealta. Sen takia tää on nyt ollaankin. Ja katsotaan mitä saa aikaiseksi. Mulla on myöskin tämmönen laserlaite, millä mä yritän tehostaa näitä systeemeitä täällä ja katsoa mitä sillä voisi saada aikaa. Still-kuva Olkiluotoon päin. Nostetaan ylöspäin. Laiskasti. Noin. Ja ylävasemmalle. Yläoikealle. Vasemmalle. Noin. Vasemmalle. Taas annetaan rauhoittua. Ja sitten oikealle siitä vielä. Ja vielä vasemmalle. Sama tulos. Näytetään hiukan zoomata. Yritetään seurata tuota pylvästä. No niin. Näemme, että tommosia puolen kilometrin kokoisia palloja vyöryy sieltä TVOn päältä alatuuleen. No, seuraava looginen kysymys on tietenkin, että no missä ne näkyy sitten ne hirviöpallot, että mihin ne niin kuin törmäävät. No,
Tässä nyt on tämä klassinen Eurajoki-juttu esimerkiksi, mikä kertoo mihin ne menevät. Osa niistä. Eikä tässä on suora. Euraan vihreäksi syy harvinaiset metallit. Siellä on lyijystä lähtiä, ennen kaikkea siellä on radioaktiivista kobolttia, mutta ennen kaikkea plutoniumkaasuja. Ja tämä on tämä artikkeli julkaistu sitä. No, tänäpäin oli 7. päivä, niin samaa juttu Eurajoen jutusta sanoi tähän. Se oli tämmöinen firma tuossa on se Hokoskan, semmoinen lihajalostamo, niin sanoi, että 7 vuotta on nyt putkehe Eurajoen vesi ollut niin myrkkyistä, että sitä ei ole saanut edes käyttää kasteluun, kun siinä on niin paljon plutoniumkaasuja. No, siinä on se perussysteemi, että Hokoskan on sanonut, että jos se tätä Eurajoen vesitilannetta saada hallinta, niin he lähtee koko alueelta pois, että he ei rupea TV on paskoja syöttämään ihmisille. No, siinä on ihan yksiselitteinen juttu. Siellä on juuri tehty uusi vedenpuhdistamolaitos siinä Eura-alueelle Säkkylän Pyhäjärvestä siellä 50 kilometrin päästä. Ja no, siinä kävi niin, että kun uusi alosta tuo puhdistamo saatiin pyörimään, niin sitten siinä tuli näitä deuteriumeja, tritiumeja, plutoniumeja, näitä TV on päästöjä, just niin kuin te näitte. No, se tappaa sieltä jalosta tuo vedenpuhdistamolaitoksesta kaikki ne puhdistavat bakteerikannat ihmettelevät, mikä juttu on. Kaikki on kunnossa, mutta mikä ne toimii. Aivan sama tilanne oli TVOlla se vanha Paskimon puhdistamon kanssa. Se jouduttiin kanssa vaihtamaan sen, mutta ei saksalaismallissa, missä niin kuin yritetään niin kuin tuuletta sitä jalokaasupäästöjä, mitä sieltä tulee, tämä deuterium, tritiumia, niin kuin yläilmakehää, ettei ne tapa kaikkia siellä sitä bakteerikannat. Se törkeä systeemi. Ja kukaan ei puhu mitään. Ja koko ajan syyllinen on TVO. Ja kuvitelkaa, 1/3 Eurajoen vedestä on TVO on korvamerkittämää vettä. TVO ottaa sen alapuolisesta jokisuistosta omaa prosessivettä ja paskaa antaa omaan purkkiin. Eikä kukaan kuitenkaan mitään. Eurajoet on pintakaivojen käytöt ja porakaivot on kaikki kielletty jo vuosia sitten, 20 vuotta sitten, ihan samasta syystä. Silloin ruvettiin puhelemaan kanssa näistä metalleista ja muista kaikista, mitä tässä lehtiartikkelissakin puhuttiin. Törkeä. Mennään. Jaa, juu, yksi asia vielä. Mä pistän nyt sitten tähän vielä sen kuvaa siitä, miten niitä valtavia plutoniumpalloja pyörähtää tuonne alatuuleen 100 kilometrin päähän esimerkiksi. Turun televisiomasto, kuusistomasto se räjäytti. Se on Eurajoen räjäyttänyt useita kertaa, 2-3 kertaa kumminkin ja niin edelleen. Eli kyllä ne ionipallot näkyy ja kuuluu. No nythän ne menee ja Tampereen on joka puolelle. Mennään eteenpäin. Tästä nähdään Turun Sanomien klassinen kuva, missä yli 100 kilometrin päästä TVOlta alatuuleen tuommoinen yli 300 metri korkea plasmakaari polttaa Yleisradion televisiomaston. Hetki tämän Turun Sanomien kuvien jälkeen kaikki pimeni. Dokumentointi 17.1.2009. Ronald Reagan tasoinen lentotukialus on suurin piirtein Loviisan kokoinen laitos. Siellä on ehkä tuommoinen karkeustarvoinen 36 tonnia tavaraa. Sitä plutoniumista, mikä siellä on sisällä, niin voidaan sanoa, että siinä on 10 tonnia plutoniumia. Se on 30%, mitä ne käyttää. Se maksaa käsittämättömät 80 miljardia tähän kaavan mukaan. No, ydinsukellusvene, se on ehkä puolta pienempi. Siinä on kanssa se 30% plutoniumia. Se maksaa 40 miljardia. Mä karkeasti laskin silloin, että TVOn tapauksessa, kun se käyttää sen 1 tonnin plutoniumia polttoon ja menettää sen miljardin tienestit siinä, tai vaihtoehto saa sen pimeällä markkinoilla, niin siinä puhutaan luokka yli euroon per kilowattitunti hintavaikutuksesta.
jäänyt sitten mieleen. Mistä nämä amerikkalaiset ostaa sen ydinsukellusveneiden ohjuksien rentotukialusten plutoniumit? Koska grammaakan kaivoksista ei plutoniumia tule. Ainoa armeijalla ei ole myöskään yhtään plutoniumtehdasta. Maailmassa on ollut hyötyreaktoreita Phoenix, Sellafield, Super Phoenix, Miyamaki. Noin 1,5 vuotta sitten viimeinen näistä räjähti, eli Tseljabinski. Kaikki maailman keskeisimmät plutoniumhyötyreaktorit ja jalostusyksiköt on räjähtänyt. Miyamaki, Sellafield, Tseljabinski, kaikki on räjähtänyt 3 kertaa. Seuraava. Ja Venäjällä on niin kova pula plutoniumista, että ne ostivat sitä suurimmat viholliset, eli Amerikalta. Pulaa hirveä. Seuraava kysymys kuuluukin, mistä nämä saa tämän plutoniuminsa? Tai olettaa saavansa? Jatkossa. Millä hinnalla? Yhden ainoan tommoitteen. Sanotaan nyt, että otetaan esimerkiksi niin fennovoimahanke. Jos ajatellaan, että fennovoimahanke, sitten käytetään MOX-plutoniumia jalustetta. Ja meillä on jo oikeastaan tiedossa vaan tämä Fukushiman tieto, ja jos me lasketaan, että se on tämä 6,5% tätä plutoniumia, niin sen 100-tonnisen, siis karkeasti arvoin, 100-tonnisen reaktorin latauksen hinta menee 52 miljardia. Kuka se maksaa? Millä tavalla se maksaa? Siis tässä on 2 erillistä asiaa. Millä tavalla siviiliydinvoimateollisuus myy pimeänä tämmöisiä summia edustavia käytettyjä plutoniumeja aseteollisuudelle? Ja sitten on toinen juttu se, että kuka maksaa sen valtavan kompensaatio, koska polttoaine maksaa aivan mielettömästi. Ja silti sitten huolimatta sillä polttoaineella tehdyt sähköt myydään tälläkin hetkellä 30 kilowattitunti. Siis ajatelkaa tätä mittaisuudet. Pelkkihin polttoaine hyvinkin varovaisesti laskee, niin menee niin kuin vaikka euro kilowattitunti. Ja sitten huolimatta se dumpataan markkinoille 3 senttiä kilowattitunti. Kuka maksaa tämä erotuksen ja millaisia erotetta? Se tulee kaikki valtion tukiaisina. Eli ydinaseteollisuus ottaa valtiolta sotateollisuudesta sen rahan, ostaa sillä mustista markkinoista suoraan siviilireaktorien plutoniumit ja käyttää se omaan tarkoitukseen. Ja kansa maksaa kaikki sen välirahat, mikä siinä on. Ymmärrätte, kuinka vääristyneet nämä markkinat on.